Mun oli tänään tarkoitus kuvata tuolla ulkona tällaisen kesäisen cold brew -juoman tekoa, mutta tuo Suomen kesäsää pääsi vähän yllättämään. Siellä iski sade, joten eipä hätää, me tultiin nyt sitten tänne sisätiloihin. Mulla on siis tarkoitus valmistaa nyt tällainen tosi raikas kesäinen cold brew -juoma, minkä jokainen voi kyllä tehdä kotonakin. Elikkä tuon yön yli uuttuneen kylmäutetun kahvin lisäksi tuohon juomaan ei tule muuta kuin jäitä, limeä ja kivennäisvettä. Ja tuon kylmäutetun kahvin mä olen valmistanut tästä meidän uudesta New York -kaupunkikahvista. Elikkä toi kahvi on ollut uuttumassa tällaisessa pressopannussa yön yli semmoinen 10 tuntia. Aloitetaan leikkaamalla lime. Ja mä tykkään käyttää tähän puolikkaan limeen puristettuna. Ja sit vielä koristeeksi tollaista. Sit kun nuo limet on leikattu, niin täytetään tää kolppulasi jäillä. Ja sit sen jälkeen puristetaan tänne jäiden päälle ton puolikkaan limeen mehu. Maitopohjaisia kahvitrinkkejä, mutta mun mielestä toi kivennäisvesi on tosi kiva ratkaisu. Okay. Tää juoma sopii sellaisille henkilöille, jotka ei välttämättä ole niin sellaisten makeiden juomien ystäviä. Nimittäin tää maistuu ihan aidosti vielä kahvilta. Ja tuolta mun blogin puolelta löytyy tarkemmat ohjeet tämän kylmäutetun kahvin tekemiseen. Siihen tarvitaan keskipahtoista kahvia ja sitten esimerkiksi tommonen pressopannu toimii hyvin, mutta kannattaa käydä lukemaan ne tosta alla näkyvästä osoitteesta. Ei muuta kuin ihania kesäpäiviä kaikille. Nähdään taas, moikka!